Taitaa olla porotokka ihan vieressä, täytyy katsoa, ettei kävellä syliin. Ollaan Rukan pohjoispuolella Oulangan kansallispuistossa. Tänään meidän kohde on sellainen paikka, mistä tuhannet ja tuhannet suomalaiset retkeilijät kävellessä pitkin karhunkierrosta menee kivenheiton päästä ohi joka vuosi, mutta josta todella harva tietää. Ja tiedon mukaan sinne ei mene edes polkua. Se on Rukan salainen putous. Mennään katsomaan, miten päästään sinne. 6 kilometriä linnuntietä. Ei mitään tietoa, minkälaista maastoa. Mielenkiintoinen päivä tulossa. Menoksi? Niin joo. Ja matkan varrella käydään Tulivuorella. Oulangan kansallispuisto on vuonna 1956 perustettu Sallan ja Kuusamon kuntien alueella sijaitseva lähes 304 kilometrin pala pohjoista luontoa. Puiston olemassaolo oli itse asiassa pienestä kiinni, ja Kitka sekä Oulanganjokien valjastamisesta sähköntuotantoon käytiin pitkä kädenvääntö. Lopulta luontoarvot voittivat. Taakse jää akkuhaukeet. Ollaan itse asiassa just tismalleen kansallispuiston rajalla. Hyvä, mutta ehkä päivänselvä kikka. Tässä tapauksessa mä tiedän, että mikä mun kompassisuunta on. Täysin sattumalta aurinko paistaa just tismalleen meidän kompassisuunnasta, eli ei tarvitse tuijottaa kompassia ja seuraava ehkä tunnin puolentoista aikana, vaan voidaan vaan kulkea kohti aurinkoa. Helpottaa tekemistä. Päivän retki on paperilla lyhyt, mutta kun suunnataan tuntemattomaan maastoon keskelle korkeuserojen sekamelskaa, on hyvä jättää reilusti pelivaraa päivän aikataulutukseen. Syksy kolkuttelee päivä päivältä lähemmäs, ja vaikka viileä sää ja hyttysten puute tekee retkeilystä helppoa, on aina ennen lumentoloa pohjoisessa haikea olo. Kohta koko maailma peittyy taas puoleksi vuodeksi lumen alle. Jaha, ensimmäinen este tällä matkalla. Jonkun sortin kuru, katsotaan. Jospa tuolta vasemman kautta päästäisiin ympäri. Aika jyrkkä molemmilta seiniltä, niin ei ole ehkä vielä tässä vaiheessa intoa lähteä kiipeämään. Meidän kohde on kurun toisella puolella, joten kierretään pois. Mielenkiintoista. Ollaan matkalla vasta meidän ensimmäiseen paikkaan eikä edes vielä sinne putoukselle, mutta tuli itse asiassa vastaan jo putous, joka... No, kai se on vähän miten sen ottaa, luokitellaanko sen putoukseksi vai... Uskalla mennä lähemmäs reunaa, koska musta tuntuu, että mä oon aika lailla tyhjän päällä tällä hetkellä. Tässä on suora pudotus ehkä 15 metriä tonne putouksen pohjalle. Täytyy olla varovainen, mutta hienon näköinen paikka. Tää on nimeltään Heimonkuru. Kuruja, eli veden muokkaamia rotkoja, on Oulangan alueella lukematon määrä, ja niitä leimaa upeiden maisemien lisäksi korkeuserot ja vaikeakulkuinen maasto. Kartassa kaikki näyttää aina todella paljon helpommalta. Tää ei tuolla ihan yksinkertainen operaatio. Tää on vähän nopeampaa tahtia, katsotaan taas päästäänkö kiertämään tuolta, mutta näin se menee. Niin sellainen pätkä, mikä näyttää kartan perusteella, että no suht helppo, tunti puolitoista. Yhtäkkiä 3-4 tuntia, jos huono tuuri käy. Tai jatketaan menoa. Haastavan maaston kulkeminen ei ole negatiivinen kokemus tai este, vaan etuoikeus. Ja tämän etuoikeuden ja kansallispuiston puolesta taisteli monien ihmisten kanssa etulinjassa kirjailija Reino Rinne. Reinon panos suomalaisen koskimaiseman suojelussa on vertaansa vailla, ja kävellessä näissä metsissä on helppo hukkua ajatukseen siitä, kuinka pienestä tämän koko maiseman olemassaolo on kiinni. Ilman yhtä ihmistä saattaisi tässäkin olla avohakkuu auki. Päivän ensimmäinen kohde ja jälleen kerran maisemat on kävelyn arvoisia. Olipa rankka setti.
ei näyttänyt kartassa miltään, mutta maastossa niin kuin aina. Meni oikein vähän niin kuin hikoilun puolella. Tää kuru menee tässä alla. Ollaan niin kuin tällaisessa niemessä mäen päällä. Ja tämän paikan nimi on Tulivuori. Monesti kun ajatellaan paikallishistoriaa ja perimätietoa, niin näille paikan nimille on helppo antaa sellaisia merkityksiä jälkeenpäin katsottuna, mitä niille ei välttämättä ole koskaan ollut. Tässä tapauksessa Tulivuori ei välttämättä tarkoita mitään muuta kuin sitä, että se on aika kuvaava nimitys tälle mäennyppylälle. Sitten operaation nimi on vaihtaa akut ja tankata vettä. Katso, ollaanko käytetty liikaa aikaa, pitääkö muuttaa suunnitelmia. Täytyy niin kuin aina olla fiksu sen suhteen, ettei jäädä pimeässä tänne mihinkään louhikkoon taiteilemaan. Alright, Tulivuorelta matka jatkuu kohti meidän pääkohdetta, eli sitä putousta. Ja näyttää siltä, että ollaan suunnilleen aikataulussa menoksi. Täältähän se löytyi se syy tälle paikan nimelle. Tulivuoren kraateri. Täällä tehdään niin, että laskeudutaan alas ja mennään kurun pohjaa pitkin joelle ja otetaan siitä uusi suunta, jos päästäisiin vähän vähemmällä kiipeilyllä ja nopeammin liikkumaan. Jätetään Tulivuoren kraateri taakse ja matka jatkuu. Niin ei alastulokaan ollut taas ihan niin yksinkertainen homma. Tässä vaiheessa täytyy pysähtyä ja ollaan alhaalla täällä purolla ja ottaa sekuntia puhua yhdestä tärkeästä asiasta. Tää maasto on todella vaikeaa. Jos ei ole vankkaa kokemusta retkeilystä ja luonnossa liikkumisesta, varsinkin polkujen ulkopuolella, se on täysin eri asia kuin merkityillä reiteillä liikkuminen, niin ainakaan yksin ei mitään asiaa tänne. Nämä korkeuserot ei ikinä välity kamerasta. Tää liukas maasto ei ikinä välity kamerasta. Tää koko mäen reuna on kivikkoa, josta saattaa lähteä pieniä kivivyöryjä tulemaan ja ne saattaa lähteä jalan alta koska vaan. Nämä paikat on aivan mahtavia ja täällä saa kävellä yksin ja rauhassa. Mutta harkintaa ennen lähtöä. Kun puhutaan luonnon ja kansallismaisemien suojelusta, mitä sillä lopulta tarkoitetaan? Ikimetsää ei kasva lisää ja kertaalleen teollisuuden ja kansantalouden käyttöön otettuja alueita ei voida koskaan entistää, vaikka niistä voidaan toki saada entisen näköisiä. Jokainen jalanjälki paljon kuljetuissa kansallispuistoissamme on askel kohti luonnon rappeutumista, vaikka yhden saapasparin vaikutusta tuskin voi edes mitata. Näissä metsissä kävellessä se paradoksi hiipii koko ajan mieleen. Kulutanko minäkin tätä maisemaa ja samalla rohkaisen muitakin sitä kuluttamaan? Mennäänkö tässä kaikki samaan suuntaan, vaan eri nopeudella? Päivän pääkohde, Putaanköngäs, ilmestyy yhtäkkiä penkereen takaa kuin tyhjästä. Putous on erityinen myös piilossa olevan sijaintinsa lisäksi sen takia, että se on Suomen ainoa maljatyyppinen putous. Malja-nimitys kuvaa tapaa, jolla putous päättyy pyöreään altaaseen. Ei ollenkaan hassumpi tapa viettää kesän viimeisiä verrattain lämpimiä päiviä. Yllättävää, että tästä putouksesta löytyy niin vähän kuvia ja matskua netissä. On tänne muotoutunut polku ajan myötä. Selkeästi muutkin on tämän paikan löytänyt, mikä mikään ihme. Erittäin mielenkiintoinen paikka käydä kääntymässä päiväretkellä, jos rukalla muutenkin viettää aikaa. Ja tosiaan ollaan Oulangan kansallispuistossa ja ihan karhunkierroksen vieressä. Tuli taas päivälle suunniteltu enemmän pituutta, mutta ei haittaa ollenkaan. Nämä syksyn viimeiset päivät
Mitä enemmän pystyy viettämään aikaa ulkona, sen parempi. Vuonna 1965 Reino Rinne kirjoitti Koillis-Sanomissa Pakinan Vietnamin sodasta, maailmanrauhan aatteesta ja ennusti ensimmäisen kuulennon tapahtuvan seuraavana vuonna. Vaikka veikkaus menikin parilla vuodella hutiin, päätti hän Pakinansa seuraavaan toteamaan. Ehkä maapallon elämä paranee ja rauhoittuu, kunhan pahimmat hurjapäät pääsevät oikein pitkille retkille suureen avaruuteen. Ehkä ihmisten keskinäiset tappelut menettävät siinä vähitellen kokonaan mielenkiintonsa.